Hellurei kaikille. Tiedä, mä en ikinä sano Hellurei. Moikka kaikille! Tänään kuvataan jotain sellaista, mitä mä en itse ole koskaan aikaisemmin tehnyt mun kanavalle ja mä oon halunnut pitkään tehdä. Ja mä ajattelin, että nyt olisi sopiva hetki, koska mulla sattuu olemaan tässä edessä tuote, jota mä en ole koskaan vielä testannut. Niin kuin näkyy, mä olen ilman pakkelia täysin tässä kameran edessä. Mä olen tehnyt kaikki aamupesut niin kuin normaalisti ja seuraavaksi kokeillaan Lancomen uutta. En tiedä muuten onko hirveän uusi. Mun tietääkseni on aika uusi. Suomessa ainakin uusi. Meikkivoide ja peitevoide. Teint Idole Ultra VR Stick. Elikkä tällainen puikko meikkivoide ja sitten Teint Idole VR Camouflage peitevoide. Nämä on siis Lancomen tähän Teint Idole Ultra VR-sarjaan kuuluvat kaverituotteet. Tähän sarjaan kuuluu myös Lancomella tää Teint Idole Ultra VR meikkivoide. Tää on yksi mun lemppareista. Mä tykkään käyttää sitä mun Estee Lauder Double Wear meikkivoiteen kanssa. Koska toi on ihan super pitävä ja päivän mittaan niin kun pysyy hyvän näköisenä. Niin kuin tää purkissakin sanotaan, niin 24H VR. Niin se on todella pitävä ja niin kun pitkäkestoinen iholla. Mä ajattelin, että tehdään pieni testaus näiden Lancomen tuotteiden kanssa. Mä olen nämä tuotteet saanut Lancomelta, mutta mulla ei ole niin kun tästä maksettu, että mä tekisin tästä videon. Mulla oli vaan tietysti sellainen fiilis, että minkä takia tehdä vaan Snapchattiin, kun mä voin tehdä tänne YouTuben puolelle tällaisen videon, nyt varsinkin kun mulla on tuote, mitä mä haluan testata, ja näin poispäin. Rynnitään ja kiljutaan juosten asiaan, koska meikäläisellä on tänään töitä ja mun täytyy niin kun saada tämä naama hakattua. Mä pahoittelen, jos mun oikea silmä niin kun punottaa, hän koki jonkun roskatilanteen aamulla, tai niin tossa äsken kun pesin kasvoja. En tiedä miten se tapahtui, mutta se toden totta tapahtui. Heitään hiukset pois alta. Tässä on tuote nyt ihan ilman pakettia. Hän on tällainen siis tikku meikkivoide. Mä en tosiaan itse ole vielä löytänyt ikinä meikkivoidetikkua, mikä tikkua. Mä en oikein tiedä miksi tätä pitäisi sanoa. Mä oon kokeillut Makeup Foreverin Ultra HD meikkivoidetikkoa ja mun mielestä se oli kauhean asia, mitä oon koskaan kokeillut. Tästä on ollut tosi paljon nyt positiivista. Tästä kyseistä meikkivoiteesta, niin mä ajattelin, että no, let's give it a try. Ei saanuskaan ketään haittaa. Mulla on yhteensä 3 näitä Lancomen meikkivoiteita tässä mun nenän edessä. Tää siis kerrotaanpas nyt faktoja tästä Lancomen Teint Idole Ultra VR Stickistä. Sanonkohan väärinpäin noin. Teint Idole Ultra VR Stick. Kyllä, sanoin oikein kai. Elikkä Teint Idole Ultra meikkivoide puikko on siis niin kuin virallinen nimite. Kevyt voidemainen puuterikoostumus, erittäin peittävä, pitkäkestoinen, miellyttävä. Luonnollinen mattatulos, kevyt lopputulos, joka kestää koko päivän, kuivattamatta kasvojen ihoa. Monikäyttöinen, käytä meikkivoiteena, meikin korjaukseen, peiteaineena tai kasvojen varjostamiseen. Käytä missä ja milloin vain. Elikkä tää tuote on siis niin kuin meikkivoide, jota voi käyttää kreemimäisenä kontourina, peitevoiteena ja ihan siis niin kuin meikin korjaamisessa pitkin päivää. Että isoja lupauksia on nyt kyseessä. Siis tämä paketti on ensinnäkin niin kuin mä laitoin Iidalle jo kuvan näistä, tää on tällainen kevyt mummopaketti, mutta mun on ihan nätin näköinen tää paketti. Tää on musta, jos on kultasella toi Lancome. Ei mitään ihmeellistä. Mä sanoin tuossa alussa jo, että mä oon tehnyt kaiken normaalisti mun kasvoille, miten mä niin kuin normaalistikin tekisin. Mä pesen kasvot, mä laitan niihin kosteusvoiteen ja nyt mä aion käyttää kaikkia samoja tuotteita tähän pohjalle, mitä mä normaalistikin käyttäisin mun kasvoissa. Mulla on tässä mun Cover Effectsin Mattifying Primer, erittäin kiva primeri, olen pitänyt tästä. Ja myös NYXin Pore Filleri mun poskipäille, että saadaan niistä silloiset. Nää on ollut mun niin kuin go-to primerit nyt lähiaikoina. Puutereina mä aion käyttää Kat Von D Lock It Translucent puuteria beikkaamiseen ja sitten koko kasvojen asettamiseen NYXin HD puuteria all over. Sitten mä teen loput mun meikistä sitten off camera ja sitten mä palaan näyttämään teille miltä se meikkivoide näyttää. Ja totta kai nyt nähdään, mä niin levitän sen tässä. Näette jo nyt miltä tämä levitysoperaatio näyttää. Mä haluan vielä kertoa tästä Teint Idole Ultra VR Camouflage peitevoiteesta. Tässä sanotaan, että erittäin peittävä peiteaine, nestemäinen, voidemainen koostumus. Mikroemulsioteknologia takaa erittäin peittävän, mutta kevyen lopputuloksen. Mulla on tässä nyt sävyt 250 ja 110 ja nää on todella tummia. Mä yleensä ihan referenssinä mulla on tässä mun Kat Von D Lock It Concealer, joka on siis mun go-to concealeri ollut pitkään.
ja näette eron. Tämä on erittäin vaalea. Mä tykkään laittaa silmien alle todella vaalean peitevoiteen. Niin tää nyt vähän huolettaa mua, mutta ehkä meidän ei tänään tarvii olla niin highlighted silmien alla. No niin, sitten aloitetaan suoraan sillä, että mä laitan primerin pitkin turpaa. Mä yleensä teen silleen, että mä laitan tän Cover FXin primerin mun nassukkaan. Mä oon yleensä laittanut tän niinku vielä koko kasvoihin ja sen päälle mä laitan vähän pore filleria, jos musta siltä tuntuu. Nyt mun poresit on näyttänyt lähipäivinä aika pieniltä, ettei ollut sellainen fiilis, että mulla on niinku ihan supermast käyttää kaiken maailman pore fillerit tässä turvassa. Mulla on myös meikkivoidetta hiusrajoilla. Eilen kiireessä töpöttelin menemään ja siellähän se sitten on. Terveisin blondi. Musta tuntuu, että mä laitan ihan vähän tän yksin pore filleria tuohon poskipäille, koska musta tuntuu, että ne on out and about mun huokoset. Sitten on aika meikkivoiteen. Täällä on nyt siis sävyt 05, 005 ja 025. 025 on mun sävy, kun mä olen kun vaaleimmillani. Eli tää on erittäin vaalea. Eli se nyt ei tule kuuloonkaan. Tänään musta tuntuu, että 005 voisi olla aika lähellä. Mä kokeilen vähän käteen ja sen lisäksi tuohon kaulan rajalle. Siitä tietää, että meneekö meikkivoide yhtään yhteen ihon kanssa. Sitten tää 05 on nyt niinku tummin, mitä tässä on. Mä oon nyt vaan silleen hassusti ruskettunut, että mä oon vähän silleen mukamas todella ruskea, mutta sitten niinku kuitenkaan. Ja sit mulla on kasvoissa ollut, palattiin Annin kanssa Turkista just niinku muutama viikko sitten, niin mulla on naamuksi ollut koko ajan SPF 50, niin mun naama on pysynyt tosi valkoisena, mutta mun dekolteekin on niinku ruskeampi kuin kasvot, niin mun pakko vähän chiikailla, että se matchaa. Tää on sävyssä 005 Bake Ivory. Musta tuntuu, että tää on ever so slightly liian vaalea mulle. Katsotaan. Kyllä näyttää vähän siltä, että tämä olisi olla liian vahva. Kyllä, hän on vähän. Ei tää hirveästi liian vaalea. Tehdään silleen, että mulla on tästä tää tumma. Tehdään sillä vähän niin, että mä laitan ulkorajalle kasvoihin tumminta, mitä mulla on, eli 05. Ja sit mä laitan tuohon kasvojen keskiosioon sitten 005. Niin saadaan sitten tehtyä jo vähän sellaista contour-meininkiä. Mua jännittää sika paljon. Mulla on tässä kostea Beauty Blender. Käytän aina Beauty Blenderia. Käytän nyttenkin. Niin voin sanoa, että käytän kaikkia niin normaaleja tavaroita nyt tähän hommaan, että mä en rupea hyndäämään. Mä otan ensimmäisenä nyt tän vaaleimman, eli 005. Mä ihan vaan huilasen sitä tähän kasvojen keskiosingolle. Tän pitäisi nyt olla niin kuin todella peittävä. Ja niin kuin, jos joku tuote väittää olevan todella peittävä, niin mulla on niin kuin erittäin isot odotukset. Niin kuin erityisen isot odotukset. Mä laitan ehkä sit vähän lisää, jos tarvii. Musta tuntuu, että mä laitan nyt jo täysin liikaa. Otetaan vähän tummempi. Nää blendaa varmasti ihan hyvän väriseksi mun kasvoilla. Koska tää on nyt clearly liian tumma. Mä laitan kaulaan muutaman myös sitä vaaleita, koska mä en halua, että kaula on liian tumma. Noin. Sit mä otan mun Beauty Blender, tai niin kun mä en vielä tiedä yhtään mitä sanoa. Mua pelottaa, että mun meikki tulee olemaan tänään ruma, mutta töpsötetään. Jotenkin sulaa tosi kauniisti tonne ihoon. Tälleen ensimmäinen huomio. Ja tää tosiaan näyttää kevyeltä, mutta tässä on aika reilu coverage, which I like. Ainoa ongelma, mitä mulla on niinku ollut tällaisten tikkumeikkivoiteiden kanssa on se, että nää ei päivän myötä näytä hyvältä mun kasvoilla, että nää sit vaan niinku räjähtää. Mutta tää on kyllä aika peittävä, kuulkaa. Okei. Siis mulla on nyt pakko sanoa, että tää näyttää jotenkin tosi nätiltä. Niinku oikeesti. Todella natin näköinen lopputulos iholla. Mä otan kyllä vähän lisää. Musta tuntuu, että mun tarvii vähän little more coverage. Varsinkin kaula on mulle sellainen saatanuuden lähde, että mä haluan, että se on aina 110% peitetty. No niin, sitten jatketaan blendi. Tää on helppo käsitellä, first of all. Okei, mä oon nyt saanut tän levitettyä tänne mun ihoon. Tää on todella paksua tavaraa, todella paksua tavaraa. Tää antaa todella hyvän coveragein, en
I do not mind. Näyttää mun mielestä erittäin hyvältä tämä coverage, mitä tää antaa ennen kuin nyt löydän mitään valittamista. Ainoa mikä mua pelottaa tällä hetkellä on se, että tää on vähän kuitenkin aavistuksen vahamaisen tuntunen, ettei tää lähde sliiraa päivän myötä. Mä en pelkää näistä meikkivoidepuikoista just jotain sitä, että päivän myötä se ei näytä hyvältä. Nyt se näyttää todella hyvältä, niin kuin todella hyvältä mun iholla. Mut siis mua pelottaa, että tää lähtee päivän myötä sit niinku sliiraa pitkin naamaa ja sit se ei ookaan enää niin cute. Ja tästä tosiaan luvataan, että tää on 24H meikkivoidepuikko myös, että mä laitan tänään testiin, mä oon menossa töihin, mä aion ottaa teidät mukaan töihin. Te näette koko päivän, miten tää meikkivoide käyttäytyy, ja päivän päätteeksi mä tuun vielä sit tähän kertomaan mun lopullisen mielipiteen tästä meikkivoiteesta, että oliko tämä nyt ihan kauhua vai ei. Mutta nyt otetaan tää Lancomen Teint Idole Ultra VR Camouflage peitevoide, otetaan se, jossa 250, tää on vähän keltapohjainen, laitetaan tää tonne silmien alle. Tämäkin pelottaa. Mua pelottaa tietysti meikkipohjien kanssa uudet tuotteet. Ihan tällainen todella vahva pelkotila. Mä laitan vähän tätä tänne silmälle. Mä en tiedä yhtään kuin tujuu tää on. Mä en laita mitenkään extremely paljon. First of all, siis jos mulla ei olisi ollenkaan, tai jos mä en olisi ollenkaan ruskettunut, niin tää olisi liian tumma. Mä näen tämän ja nyt tää on todella tumma sävy. Ollakseen varsinkin vaalein tästä sarjasta. Tääkin on extremely peittävä näköjään. Todella peittävä. Musta tuntuu, että tää häivyttää vähän mun huokosia ihosta, josta mä tykkään. Vaikka mä laitan välillä pore-fillerin ja tänäänkin laitoin, niin musta tuntuu, että silti mun välillä näkyy poskista varsinkin vähän tekstuuri. Mä yleensä laitan peitevoiteen myös aina silmäluomille. Mä en käytä silmäluomien pohjustamiseen muuta kuin primerin ja peitevoiteen. Jos mä beikkaan, niin ne ei oo yleensä lähtenyt päivän myötä liikkeelle. Niin tämä on se, mitä mä tänäänkin teen. Ihan sen takia, että mä haluan, että tää on mahdollisimman en tee vähän kaiken samalla lailla kuin aina normaalisti, mutta pohjatuote on vaan eri. Sitten mä otan nyt tästä mun Kat Von D'n Lock-It puuterin. Tää on ihan siis väritön puuteri, mä oon käyttänyt tätä jo pitkään beikkaamiseen. Tää on myös todella kiva baking puuteri. Noin, nyt mulla on peikkiselmä. Vähän levitän uudestaan silmäluomia kanssa. Mä haluan senkin beikata, koska muuten sekin kriisaa ihan yhtä lailla kuin toi mun silmien alueen. Noin. Sitten mä asetan mun loppulärvin tällä NYXin HD-puuterilla. Noin mun kamera pätkäs tossa tietysti näppärästi, kun puuterin turpaa, mutta eipä siinä nyt sen enempää näkemistä. Mä laitan aina todella kevyesti tuon NYXin HD-puuteria, koska ei liikaa jos laittaa HD-puuteria, niin silloin tulee hirveä flashback, eli ihan siis todella kevyesti. Tällaisella ihan tosi isolla puuterihuiskulla. Ja kaikki on se, että mikä tämä puuterihuisku on. Tää on Makeup Foreverin 130 Wave. Nyt mulla on tää Sigman Powder Sweep. Otan täällä beikin saman tien pois. Mä en tykkää beikkaa pitkiä aikoja putkeen näitä mun silmänalusia ja silmiä, koska musta tuntuu, että niistä tulee todella jauhosen näköiset. Näyttää yllättävän hyvältä. Voisi olla reilusti vaaleampi. Mä nopeasti viimeistelen mun meikin ja mä tuun sitten tähän takaisin vielä kertomaan mun overall tällaisen ensivaikutelman tästä meikkivoiteesta. Ja sitten me häivytään päivän rientoihin. Noin, nyt meikäläisen meikki on täysin valmis. Ja siis mun on nyt ihan pakko ekana sanoa, että mun silmät on tänään todella ärsyneet. Mun sisänurkat ei silmien sisänurkat ei vaan tule tänään pysymään nätisti. Joten unohdetaan se osa-alue tästä kokonaan. Mä tiedän sen myös, että jos mulla on uusia tuotteita, niin ne saattaa ärsyttää mun silmiä, joten overall tää meikkivoide näyttää hyvältä, tuntuu hyvältä, tosi kevyeltä. Mä oon yllättynyt siitä, kuinka kevyt tää on. Kiinnitin vähän huomiota siihen, että se oli vähän kakkumaisen näköinen otsasta, mut ei mitään ihmeitä. Tää oli tosi kiva levittää. Ja ei nyt oikein ollut mitään sellaista, että mä olisin ollut silleen, että okay girl, I do not like this. Oli ihan mukava tuote to work with. Vähän toi silmien sisänurkka nyt, mulla on tosi muutenkin tosi herkät silmät, jotka vuotaa yleisesti ottaen aika paljonkin. Mulla ei välttämättä double wearin kanssa noi silmät sano mitään. Että täytyy vähän katsella, miten noi silmät, onko ne vaan ärtyneet overall. Mä tiedän iltaan mennessä, että onko ne ärtyneet vaan vai onko ne vaan tosta meikkivoiteesta vai mikä niissä on hätänä, mutta mä kerron sit myöhemmin. Kello on nyt tällä hetkellä 10:55, eli nyt alkaa meikäläisen päivä tässä pakkelissa. Mä oon varmaan kotona 90 välillä, että tää nyt on sellaisen 12 tuntia turvassa ja katsotaan sit miltä näyttää. Joten me nähdään sitten kun musta sillä tuntuu. Mutta nyt naama näyttää siis täältä.
Siis pääsin nyt töihin asti ja ajattelin nyt niinku näyttää tälleen close up tästä pakkelista nytten. Silmät vuotaa niinku näkyy. Sille nyt ei mahda mitään. Overall tää niinkun on ihan hyvän näköinen. Mä oon vaan tottunut ehkä näin paksuun. Tää on kuitenkin aika tuhtia tavaraa. Mut joo, mä tulin vaan nyt näyttää miltä se näyttää nyt kun mä olen saapunut töihin. Ja sitten katsellaan myöhemmin miltä se näyttää sitten myöhemmin päivällä. Täällä taas jälleen kerran laitoin oikein valot pois meidän takahuoneesta, koska halusin näyttää niinku luonnonvalossa. Kello on tällä hetkellä, näkyykö hienosti, 15:09. Elikkä meikkivuode on nyt ollut mun naamassa. En nyt muista mikä oli aktuaalinen kellonaika. No, tässä lukee nyt aika miten paljon meikkivuode on ollut mun naamassa tällä hetkellä. Mun täytyy sanoa tästä meikkivuoteesta, mä nyt vähän kyttään tuolta Q-Finderista itseäni. Mun huipuna on ihan botched, älkää siitä väittäkö, mä korjaan sen kohta kun mä oon syönyt. Mut ei paha. Mun nyt niinku ehkä täytyy kyllä oikeesti katsoa ihan peilillä. Mä en oo koskenut tähän naamaan ollenkaan. Millään. Okei. Täältä on vähän ruvennut karkailemaan. Tää leuka on pysynyt yllättävän hyvin. Living. On otsaan ehkä vähän snadisti vähän öljyinen. Mä tiedän se ei oo, että mä en tykkää tästä concealerista. Tulee oikeesti hirveästi, että musta tuntuu, että tää on jotenkin... En mä tiedä, ei tää oo kriissannut. Toi on hirveen tumma. Musta tuntuu, mun silmämunat ei tykkää tästä. Kaikki näyttää vielä hyvältä. Vähän on tuolta lähtenyt kriissaamaan, ei pahasti mitään. Mä palailen asiaan nyt niin kun olen täällä töissä pyörimässä vielä muutaman tunnin. Mulla tulee vielä yksi asiakas, sit mä suuntaan kotiin ja sitten saadaan overall review tästä vielä loppuun. Mut mä vielä palaan täältä ihan niinku tälleen asiaan vielä. No niin, meikäläinen lähti juuri töistä. Mä oon nyt jotenkin etuajassa mun elämässä. Kello on tällä hetkellä 17:48. Kattelin äsken tossa tätä mun turpaa. Ja on vähän kakkuuntunut, tai silleen niinku näyttää paksulta tää meikki mun naamalla. Mä en tiedä pystyttekö te niinku tell, mut se on vähän paksuhkon olonen. Se on näin paksun näköinen viime checkissä. Nyt siitä on tullut jotenkin tosi sellainen niinku thick, jos ei nyt ole mitään järkeä. Nyt mä juoksen kotiin, seuraavaksi nähdään studiossa. No niin, nyt olen tehnyt paluun kotiin. Kello on tällä hetkellä 19:10. Tää on ollut yhteensä näin monta tuntia naamassa. Ja nyt ehkä ihan niin pitkään kuin mä oletin. Mä vähän luulin, että mä oon niinku oikeesti koko päivän nää voiteet turvalla. Mutta käydään vähän mun ajatuksia läpi tästä Lancome Teint Idole Ultra VR Stickistä, koska minulla on sanottavaa. Otan täältä oikein listan esille. Mä annan tälle tuotteelle tietysti arvosanat, niin kuin seuraavineen kategorioineen, mutta niin kun tässä nyt tuotteiden otsaan most definitely niin kun öljyyntynyt aika reilustikin. Mulla ei yleensä oo, on yleisesti ottaen vähän öljyinen otsa, mutta nyt se on jotenkin niin kuin extra. Aloitetaan nyt ihan niin kuin siitä, että tää meikkivoide, mä en mene tuohon peitevoideeseen vielä, otetaan meikkivoide ensin. Tää meikkivoide oli siis niin kuin yllättävän positiivinen kokemus. Mä oletin, että mä en tykkää tästä näin paljon. Mä oon todella tarkka meikkivoiteissa, niin kuin todella tarkka meikkivoiteissa. Mulle ei käy ihan mikä vaan. Double Wear on ollut mun all time favorite pitkään, mutta niin kun, tää oli ihan kiva. Tää oli kivaa vaihtelua. Ja niin kun, tää oli meikkivoide puikoksi niin erittäin kiva kokemus, koska mun edelliset meikkivoide fanstick-kokeilut on ollut aivan järkyttävää kakkua. Tääkin oli aluksi vähän kakkunen, mut nyt tästä vähän niinku kuoriutui kyllä ihan kuulkaa nätti. Mulla on muutama asia, mihin mä haluan antaa arvosanat. Aloitetaan tästä meikkivoiteen peittokyvystä. Mä niin kun olin most definitely niin kun erittäin positiivisesti yllättynyt tähän meikkivoiteen peittokyvystä. Tämän peittokyky oli erittäin hyvä. Yllättävän vähällä tuotteella. Musta tuntuu, että mulla oli täysin raivopuhdas Beauty Blender aamulla tässä. Niin musta tuntuu, että se vähän söi sitä tuotetta. Mä ehkä voisin kuvitella myös, että meikkivoide sivellin voisi olla kivempi tämän meikkivoiteen levittämiseen kuin Beauty Blender. Se niin kun on consistently pitänyt peittävyytensä päivän myötä, että musta tuntuu, että tää ei ole lähtenyt liiraamaan niin kuin pois, että tää niin kuin olisi peitto jotenkin niin kuin huonontunut päivän myötä, että tää on ihan yhtä peittävän näköinen kuin tää oli silloin aamulla, kun mä tän tähän naamaan on dumpannut. Annan ehdottomasti tälle peittokyvylle 5 täyteänä ruiskua 5. Seuraavaksi mennään juurikin tähän kestävyyteen. Kestänyt yllättävän hyvin. Mä en odottanut näin hyvää kestävyyttä tältä tuotteelta. Nenän pielissä tää on vähän lähtenyt riihtaamaan. Silmäluomilta on pysynyt yllättävän hyvin. Leuasta tää vähän niinku alkaa tuntua niinku paksummalta
kuin tää oli silloin aluksi. Että tää tuntuu kakkumaisemmalta nyt, kun tää tuntui silloin aamulla. Mut kestävyyden osalta mä antaisin tälle ehkäpä noin 3 täyteläinen ruiskua 5. Musta tuntuu, että tää ei oo niin kestävä, että mä pystyisin olemaan tällä pitempää päivää. Mulla ei tänään ollut hirveän aktiivinen päivä töissä, mutta mä osaisin kuvitella, että jos mulla olisi tosi raivokas päivä ja mä lähtisin vielä ulos tästä vaikka leffaan niin kuin töitten jälkeen, nythän mä tulin suoraan kotiin, mä voisin kuvitella, että tää on aika järkyttävän näköinen niin kuin päivän päätteeksi. Et ei ehkä, en sanoisi, että tää on kestävin asia kasvoilla, mitä mä oon koskaan kokeillut. Seuraavaksi arvioidaan tekstuuri tästä tuotteesta. Tää on ollut siis todella miellyttävän oloinen tuote iholla. Tää on tekstuuriltaan vähän kuivan näköinen. Tää on vähän kakkumainen. Tää on tosi paksu, niin kuin I'm not going to lie, tää on erittäin paksu tuote. Tää tuntuu kevyeltä, mutta tää on paksu tuote kasvoilla. Et aluksi aamulla tää näytti vähän kakkumaiselta, varsinkin otsassa, kun otsa oli vielä niin kuin täysin öljytön, joka oli vähän sellainen, niin kuin, okay, girl, not cute. Mutta se asettui taas, niin kuin mun kaikki meikkivoiteet melkeinpä asettuu, kun se laittaa setting sprayn päälle ja pari tuntia menee, että se asettuu kunnolla sinne kasvojen ihoon. Niin kaikki oli hyvin, mutta tää on most definitely paksummasta päästä niin kuin tekstuuriltaan muuten. Tää on vähän vahamaisen näköinen iholla, mä en tiedä onko mä ainoa, jonka mielestä tää on vahamaisen näköinen, mutta tää on vähän sellainen tietysti niin kuin nukkemainen, jolle elän, siis 110%, mutta tää on niin kuin paksummalla puolella ja ehdottomasti sellaisella puolella tekstuurissa kanssa, että tietää, että sulla on tavaraa naamassa. Tää ei oo mikään kevyt. Tällä saa varmasti tosi kevyenkin tuloksen, mutta itse nyt aamulla tän laittajana niin koin, että tää on paksu tuote. Mun pitää kokeilla joku päivä silleen, että mä laitan just kevyesti. Mut mä annan tekstuuriltaan, mä annan tälle 4 täyteläinen ruiskua 5, koska mun mielestä tää on tekstuuriltaan erittäin hyvän näköinen. Mä tykkään, että on vähän sellainen vahamainen, vähän sellainen dewy päivän myötä. Tää on aika kuivan näköinen kuitenkin aluksi, tää on vähän sellainen puuterimaisen oloinen aluksi, kun sen laittaa kasvoihin, mutta mullakin öljyyntyy kasvot jonkun verran, niin se vähän auttoi sen kanssa. Mutta sitten taas tullaan siihen, että musta tuntuu, että tää vähän slidaa mun iholla, kun mulla alkaa iho niin kuin öljyntymään. Overall arvioksi mä antaisin tälle meikkivoiteelle 3,5 täyteläinen ruiskua niin kuin overall jokaisesta puolesta, koska niin kuin tää tuote oli erittäin kiva tuote. En sanoisi, että jos sulla on joku megalemppari meikkivoide, että sä tarvitsisit tätä Lancomen uutta meikkivoidetta itsellesi. Mun mielestä on kiva tuote, jos sä oot meikkiharrastaja tai tykkäät meikeistä ja pakkelista näin yleisesti ottaen. Mutta ei ole mikään must have. Mut 3,5 täyteläinen ruiskua kokonaisuudessaan tälle tuotteelle. Yllättävän kiva meikkivoide tällaiseksi puikoksi. Eli ihan kiva tuote. Way to go, Lancome. Ihan pidin tästä yllättävän paljon. Oletin, että tulen vihaamaan. Mä vihaan yleisesti jotain pohjatuotteita, mä oon pohjatuotteista todella tarkka. Mutta sitten vielä pikaisesti käydään läpi Teint Idole Ultra VR Camouflage peitevoide. Tää on erittäin raivopeittävä. Mä en rupea nyt tähdittämään tätä tuotetta, koska tämän päivän päätähtenä toimi tämä Lancomen Teint Idole Ultra VR Stick. Mutta sen verran mä sanon tässä, mä annan tänne nyt vaan yleisarvioinnin, joka on 1,5 täyteläinen ruiskua 5 siitä syystä, että tämä on tumma. Tämä on todella tumma. Mä en tykkää nyt tästä silmien alla. Tää voisi toimia niin kuin erittäin hyvin finnien ja punaisten jälkien poistamiseen, niin kuin yleisesti ottaen niin kuin ihovirheiden poistamiseen kasvoissa, mutta ei silmien alle. No, ei toimi sinne, liian tumma. Ja se, että tämä sävynä on vaalein, mikä mulla on kädessä, ja mä oon tällä hetkellä aika ruskettunut, ja tää oli silloin mulle ok värinen, niin se on vähän sellainen, että okei, tämä ei ole vaaleille ihmisille, ei yhtään. Mutta yleisesti ottaen hyvä peittävyys, ei huonoa sanottavaa siltä osalta, aika paksu, mutta silti kivasti levittyvä, mutta noi väriskaala ehdottoman iso miinus. Ei löydy väriskaalaa skaalaa laajalle. Mutta hei, tässä nyt olisi niin kuin meikäläisen ensimmäinen, voin sanoa, että on ensimmäinen tällainen niin kuin kunnon tested asia. Mä en vielä tiedä, miksi mä kutsun tätä videota, mutta jos sä tykkäsit tästä videosta, niin kerro mulle alhaalla, että haluaisit nähdä useamminkin tällaisia niin kuin tuotteiden testausvideoita. Ja jos haluatte nähdä jotain tällaisia tuotetestausvideoita, niin kertokaa, että mistä tuotteista. Mun mielestä tällaista video oli ihan superkiva kuvata, niin kuin mä yllätyin, kuinka kivaa ja luontevaa tällainen räjäyttely on. Mutta tältä erää tämä video on tässä. Jos haluat nähdä mun pyörimistä ja palloilua lisää, saatika tällaisia videoita, niin paina tuosta alhaalta, että tilaa. Ja siinä vieressä on myös kello, josta sä voit painaa, niin sä voit olla ensimmäinen, joka
näkee mun videon. Ja jos tykkäsit tästä, niin paina myös siitä peukkua vierestä, niin mä tiedän, että sinä tykkäsit. Tältä erää tää on nyt tässä. Meikäläisen loppuu kamerasta kohta akku. Lopetan videon nyt. Mun täynnä suihkuu, mulla on aikainen aamu hiustenpesupäivä ja mä haluan tämän meikin pois naamasta, joten